Moi! No niin, 3. yritys. Toivotaan, että nyt tulisi jotain hyvää tulosta. Tai itse asiassa varmaan 10. yritys, ei vaan, mutta 2 kerralla loppu muisti. Että piti vähän poistella kaikkea tuolta. Okei, no siellä on aika paljon turhaa tavaraa, mutta en ole jaksanut poistella. Pitäisi joskus tehdä sekin. Mutta joo. Niin mun asia tosiaan oli se, että ajattelin esitellä viimeaikaiset ostokset teille videoitse. Eli, sori muuten tää laatu on ihan hirveän huono, mutta ei nyt täältä mun kameralta voi paljon muutakaan ottaa. Mutta ehkä tästä jotain näkee. Joo, elikkä tommonen kultainen 2 sormen sormus, jossa on rusetti. Tällainen, ei varmaan näy yhtään mitään. Mutta tää on Accessorietsasta. Maksoi 4 € ja oli puoleen hintaan. Tällainen. Sitten samalta reissulta löytyy tämmönen Gina ruskea lörttötoppi. Oli 5 €, oli kans alennuksessa, taisi olla puoleen hintaan. Ja sitten, kun mä kerroin, että me käytiin siellä Valtterissa, niin sieltä tosiaan tarttu mukaan 2 juttua. Oli ihan sikakiva paikka, oli tosi iso ja oli paljon myyjiä ja oli ihan erilainen kuin mä ootin. Sitten ne pääsi tosi helposti tuolta Pasilan juna-asemalta ja ehdottomasti haluan käydä uudestaan. Joo, mutta löytyi tosiaan tällainen Ginan oranssi toppi, jossa on tämmönen röyhelyjuttu edessä. Tää oli euron. Ja sitten, tää ei nyt näy hirveän hyvin varmaan tuossa kamerassa. Tämmönen vaaleanpunainen neuletakki, jossa on tämmöiset hihat ja tämmönen nappi tossa. Tämmönen aika iso. Mä en tiedä oliks tää niin hyvä ostos ja että sopiiks tää mulle kauhean hyvin, mutta tehty mikä tehty, niin kai tätä joskus voi käyttää. Tai pitäisikö sanoa ostettu mikä ostettu. Mutta olisi kiva sitä ei edes tonne kaapin perälle vaan. Tämmönen, voin ottaa joskus vähän parempaakin kuvaa tästä, kun tää ei näe kauhean hyvin. Juu, elikkä noi oli tosiaan Valtterista ja tää oranssi toppi, tämä oli euron. Ja tää vaaleanpunainen oli 5 €. Oli aika kallis kirpparivaatteeksi ja tämmöiseksi, mutta on tää ihan hyvä kuntoinen ja tälleen. Joo, no noi löytyi tosiaan sieltä. Ja sitten ostin, näitä ostoksia ei nyt ole kauhean paljon, mutta ajattelin kuitenkin esitellä, niin tämmönen ihan perus Maybellinin ripsaari, mulla on ollut tällainen aiemminkin, tämmönen. Mun mielestä on tosi hyvää ollut ja antaa paljon pigmenttiä, tai voiko niin sanoa, no, väriä. Ja tää harjakin on tosi hyvä eikä tuu paljon paakkuja. Joo, tää maksoi 13 €. Sitten ostin tällaisen Freemanin kasvojen kuorinta-aineen. Tämmönen tuoksuu aprikoosille. Ja kokeilin, niin on kyllä tosi hyvä vaikutus iholle. Ja tuoksuu aivan ihanalle. Tää oli hyvä ostos. Joo, mutta ei mulla vissiin sitten ollutkaan muuta. Palaillaan taas myöhemmin kirjoitusten merkeissä. Moikka!